Joo, tässä on talon kastike on. Elikkä mitkä se nyt olikaan ne kastikevaihtoehdot? Chilikastike, mietokastike ja valkoisipulikastike. Ja talonkastike oli sitten sekoitus näitä chilimietoja valkoisipulikastikkeita. No lihaahan tässä kyllä on. Täytyy siirtää näitä lihoja tuonne vähän sivuun, niin saadaan noita ranskalaisia tuolta näkösälle. Joo. Otapa ensin täältä näitä ranskalaisia. Joo. Nämä on ollut jonkun reilun 10 minuuttia. 15 minuuttia on ollut tässä nämä. Tai on siitä kun tämä annos tilattiin. Joo, ranskalaista on kyllä oikeinkin hyviä. Siihen nähden, että ne on ollut tässä annoksessa. Tää on siitä vähän lihaa ja lihaa ja näin. Tämä kastike ei kyllä. Tämä on talon kastike. Eli tässä on niinku kaikkia kastikkeita sekaisin. Mitkä nyt tässä paljassa ne on. Chilikastike ja mietokastike ja valkosipuli sekaisin. Se on se talon kastike. Tää on kyllä erittäin hyvä. Mä oon aikaisemmin tästä paikasta hakenut kebabin sillä aurajuuston perunoilla. Ja se on kyllä ollut oikein hyvä. Oikein hyvä. Mutta tuolla salaatit on sitten tuolla. Siellä on ihan salaatti, punaisipuli. Sitten kirsikka, tomaattia, kurkkua, jalapeenoa. Tai siis tuon pepperoni. Sitten on ihan jalluja tuolla. Vastaanpa siitä. Jalapeenoa. Se on kyllä hyvä. Punaisipuli. No kaali on aina ollut vähän semmonen. Ei niin meikäläisen mieleen. Mutta nämä ranskalaiset oli kyllä tosi hyvät. Hyvät, että näitä täytyy nyt syödä, kun nämä on vielä tässä ihan lämpimiä ja tuoreita. Että näitä tässä nyt täytyy syödä. Tämä tuli vähän semmonen sillä mielin haettu, että katsotaan miten ranskalaiset on. Mutta joo. Ranskalaiset on kyllä ihan hyviä. Mukavan rapeina on pysynyt. Otetaan tosta tuommoinen
kunnon kebappi, niin päästään antaa arvosanaa tälle sitten.